sivuun. No minä voin... Tuolla... Älä kerro tuolle Henkalle. Ei tarvitse kerro. Koska se suuttuu sitten. Niin suutun. Ja mustaks muutut. Tossa mä nyt kysyis kypäin. No perkele nuo maata, onko tätä ovea koko ajan. Vittu mä melkein pääsin tähän päälle. Mistä? Pistäkää vitonen, vitonen. Oi vitonen. Vitosta. Niin sääkin on. Mä vähän failisin ton mun tulinaat. Niin mäkin sua. Vitonen. Mikä se on? Vitosta. Ai vittu, nää poraa tästä satana seinän läpi homot. Are you gay? Gay. No minä olen ainakin. Gay bitch. Piu papa piu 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 piu. Vittu kun sinne mahtus. Ettekö sinne mahtus? Ei mahtu. Jes, mä mahtuin sinne. Aista vittu. Uudella tähtäimellä. Ai että mulla ei oo enää ammuksia. Mä en tykkää raksasaunasta. Mä luulen, että rakas sauna. Pystyykö Uspil paraan häntä ottaa muista? Pystyy ihan pikkusesta kulmasta. Pystyyköhän ton seinän läpi parata? Ai hitto, kun on hyvä tähtä. Ui, mulla on tulikäärme nyt kädessä. Vittu, tää on muuten nätti tää tulikäärme. Vähän muuten on nätti tää tulikäärme. Aakoa siis. No mitä sitten pitää tehdä? Tallentaa tää. Eikö sun pitää vetää se konsoli? Hei, Rekka. No mitenkä? Käytä sit konsoli. No mulla on jo, mutta mitä mä pitää siihen pistää? Tuu saunaa. Vai onks sä jossain? Kuolin. Mitä tämä pitää tehdä? No vittu homo pitää tehdä. Sano nyt. Vittu synnytä lapsi. Se auttaa. Vittu mikä servaus. Servaus? En tiedä oliko servaus. Ei ollutkaan, mutta siis sanoin. Aha vaan. Vähän feilasin. Aha, tää vaan vittu näin helppo tehdä tääkin tähtä. No on joo aika helppo. Homo! Putki oli helppo tehdä. Tapoin niin olikin. Naatelu. Tapoin jonkun isälle se. Aha, nyt mulla on euro 63. Minkä ostan? Okei. Okay. Ostako field tested vai minimal VR? Ostan mursu. Osta pyllyä. Minäpä ostan. Vittu, meidän tiimi on paska. Sä oot paska. Niin joo, mistä tiestä? En mä tiedä. Siitä mistä sinä et. Toteutta Jonne. Jumalau. Mä haluun tofaamasi. Mä tahdon suuhaa. Mitäts saa? Gei. Kummallas puolella te ootte? Otan mä se, että koska tähän vitu ei mun. Vittu, meidän pitäis tähän servu ees. Täällä tähän hemmetin kaamulla. Mulla mä ollaan ladannut, mutta mä en pääse tohon kummallekaan tiimille. Mulla on niin hyvä nettikato. Mulla on paras netti varmaan teistä. No. Siellä on vitun paska. No vittu, ei ihme mulla. Minä olen laskis. Mulla kaatu koko paska. Mikä vaan pitää olla? Täällä on... Jes, tää on hyvä. Mitä? Ei, mä en kestä tätä. Se kun vittu nyt mä en näe omaa tähtäin täällä. Onko sulla niin pieni? On. Kyllä sen tosta kai erottaa. Niin pieni.
Jaha, tuo tulee vähän. Ei. Mä tapoin jonkun hedun. Speed. Mä vaan peruutan taakse. Ei hitto, kun mulla tuu tähtä ei ollut ihan helvetti. Ei se sun värin enää voi olla. Slenderman. Kolme vanhaa keitä sateen pieksemää. Istuu vierekkäin ja... Pelaa CSGO. En nyt yhtään kuvaile meitä tässä. Istun mun tänne. Mä olinko hyppäsin uuneen. Vittu, minä olin tänne kuin minä. Missä toi viimeinen? Pannu kakku. Mitä? On. What the fuck? Eikokin tää hento homo? Ai, niin on. Lyö vaikka veto, että mulla on huomenna jo puukko. Lyödään siitä veto, että mulla on ES. No mulla on nyt tässä 1-3 ES. Siitä jotka on joot. Sama juttu, mikä on vedetty jo TS. Mulla on jo. Kuka? Ai, roskalaatikko vai? Minä on. No ja heakkalaatikko, sen kyllä uskon. Minä on pannukakun rakas ystävä. Mä tapoin jonkun seinän läpi, vähän mulla on VH. Mä oon. Ku mitä oli? Haluun, mulla on VH. Meidän täytyy keksii. Säännöt pyllylle. Ai. Tuo on vammainen tiimikaveri. Sinä olet keijo. Ricardo on keijo, karvoja.